nyt mun kotimaisemat ja lenkkimaisemat myöskin on täällä. Ja nää on ihan erilaiset kuin aiemmin, mutta mä viihdyn tosi hyvin. Ja täällä mä käyn vähintäänkin kävelemässä oikeastaan joka päivä. Muuton jälkeen mä oon ulkoillut tosi paljon ja usein mun ulkoiluretket suuntautuu tänne, koska täällä on upea vanha mielisairaalan miljöö, on meri, puistoa, luontoa ja sit tuolla on vielä yksi ihan mieletön ekstra juttu. Täällä on aivan ihana pieni siirtolapuutarha, jonka ohi mä aina juoksentelen. Ja on ihana ollut seurata, kuinka noi kasvit ja kukat kasvaa ja luonto kehittyy ja kesä tulee, menee. Jotenkin aivan ihanaa aikaa ollut seurata tätä kehitystä. Ja kohta alkaa varmaan sitten kukat lakastumaan. Jotenkin aivan ihana paikka, mihin pääsee helposti vaikka joka päivä ihmettelemään pientä palaa luontoa. Ja olisi aivan ihana, jos mä tuolta joskus oman pikkupläntin saisin, kun mä oon tämmönen oman elämäni horttonoomi. Sinne kaikki sipulit sun muut kasvamaan ja hirveä määrä kukkia ja ai että siellä mä olisin sormet mullassa. Mut nyt on oikeastaan jäljellä vaan yksi juttu. Asunto on nyt etsitty, se on löydetty, se on ostettu, remontoitu ja muuttokin on jo takana. Ja nyt on se tilanne, että ostetusta asunnosta on tullut meidän koti ja projekti on aika laittaa päätökseensä. Me aloitettiin tämä projekti lenkiltä ja sinne se myös päätetään. Mun on aika sanoa kiitos. Kiitos kun olitte mukana tällä mun ehkä suurimmalla matkalla, mitä tässä elämässä on läpi käyty. Tää oli melkoinen matka kotiin.